Sametilla ollaan. Vesi on niinku erittäin korkealla. On jopa täällä ihan niinku biitsin yläosassa asti. Kun ennen on ollut tässä niinku tonne. Nämä kaikki tuolit on ollut tuolla paljon alempana. Mutta eiköhän se tosta laskuvesi vielä tuu. Niin pääsee illalla sitten syömään tähän näin. Sitten kello kohta 6 täällä illalla, niin sehän aurinko silloin laskee. Otettiin tosta yhdeksi yöksi huone. Semmonen edullinen, missä nyt on vaan sitten ilmastointi ja suihku ja jääkaappi ja sänky, niin eiköhän sillä pärjää. Hinta oli joku 35 €. 35 € yö, niin ei vaan. Katsotaan sitten, syö vaikka joku vähän hieno paikka, jos on enemmän aikaa vähän käydä tutkailemaan. Nyt oli vaan mukava, kun pääsi hamoista eroon. Ja mopo vuokrattiin, johon se on siellä mökin eessä. Sillä voi sitten lähteä päivällä kurvaamaan. Tässä on tää suhteellisen hieno beach, että vesi on tosi korkealla. Ennen täällä niinku pääs käveleen tätä rantaa vähän paremmin. Pitää kävellä tuolla noiden puitten takana. Vesi on kyllä niin lämmintä, ettei se paljon virkistää. Ja jengiä, kun ennen täällä ei ollut, kun jos tänne tuli, niin täällä ei yleensä ollut ketään muita tällä korannalla. Nyt täällä on jo heti parikymmentä henkeä. Onhan tässä joku tämmönen resortti, mutta niin yleensä näissä ei ketään ole. Tää on niin syrjässä tuo. Erittäin samettista hiekkaa täällä. Summit Beach, baby. Täällä laineet lyö rantaa ja hiekkaa on kuin samettia. Niin. Tässä kuuluisa Fire Show Place. Illalla tuli show, jota on pyöritetty sen 20 vuotta samaa showta. Fireshowta pakoon, niin täällähän se on taas täälläkin. Ei se mitään, onneksi on vähän pienempi versio. Tänne ehkä kestää. Tänne asti oikeesti tulee kun ne pistää vähän isommat liekit, niin täällä asti tuntuu.